Moi! Tässä videossa luetaan tosi kauhutarinoita, mutta kukaan ei voi todistaa, että nämä tarinat on tosia, koska nämä on internetistä löydetty. Ensimmäinen tarina. Itse muutin vuosi sitten asuntoon, jossa kaverini oli asunut ennen minua. Vähän ajan päästä alkoi kuulua outoja ääniä ja kolinaa asunnon eri huoneista, vaikka olin yksin kotona. Ajattelin, että normaaleja kerrostalon ääniä, mutta sitten alkoi myös kuulua ihmisen puhetta, kuiskailua ja askelia. Ja näistä olin varma, että eivät tule yläkerrosta. Kerran kun tulin kotiin, asunnossani kaikui koiran haukunta, vaikka minulla ei ollut edes koiraa, eikä naapureillakaan. Monta kertaa poissa ollessani TV tai valot olivat menneet itsekseen päälle. Enkä ollut niitä jättänyt itse. Tuli myöhemmin asunnossa asuneen kaverin kanssa puheet näistä oudosta äänistä ja hän kertoi, että hänellä täysin samat kokemukset siitä kämpästä. Vaikka ei ollut kummoisia juttuja, silti tuli välillä innoittava olo, kun illalla yksin hiljaisessa asunnossa oli. Tarina 2. Tässä kirjoittajan pientä infoa. Mulla on puistattavia tarinoita vaikka muille jakaa. Syntymästä asti psykoottinen, eli jopa mun ensimmäinen muistoni on möröistä. Näen usein varjoihmisiä, mutta ne eivät ole pelottavia. Ne vaan tarkkailevat. Valkoiset versiot niistä on pelottavia ja uhkaavia. Pari vuotta sitten mulla oli 2 kuukautta mielikuvitusystävä. Se oli valtava, luinen ja helkatin ruma. Pidin sitä aluksi ystävänä ja kerroinkin sille aina kaikki huoleni ja salaisuuteni, kunnes se alkoi pelottelemaan minua suunnattomasti. Käskin sen pois. Ensin se menikin, mutta sitten se tuli takaisin, jolloin sanoin sille, etten halua vieläkään olla sen kanssa tekemisissä. Sillä oli tapansa saada mun huomioni tönimällä, tökkimällä, nykimällä ja hiuksista vetämällä. Ehkä karmivinta oli, että mun edesmennyt kissani reagoi noihin myös varsinkin varjoihmisiin. Yksi ihan kummitustarina mulla on, jolle en keksi selitystä. Menin yksin kartanolle, joka tunnetaan kummitustalona. Sinne kuoli tarinan mukaan vanha mies, joka löydettiin vasta kuukausia myöhemmin. Kellarin seinä oli rikki ja seinää vastapäätä oli ovi, jossa oli ikkuna. Laitoin kameran ajastimelle ottamaan 3 kuvaa peräkannaan. Asetin sen reikään ja siirryin muualle, etten häiritse kuvia. Kaikissa 3 kuvassa ikkunan takana seisoi vanha mies, joka oli ikäisessä kuvassa. Ikkunan takana seisoi vanha mies, joka oli joka ikisessä kuvassa, eri asennossa ja eri ilmeellä. Kuvat olivat selkeitä, joten en usko kyseessä olevan vain se, että aivot hahmottavat kasvoja. Osaisitko joku selittää asiaa? 3. tarina. Olin mökillä talvella yksin, koska viihdyin siellä hyvin. Eniten rakastin erittäin kylmiä pakkasöitä. Kun takka oli päällä ja pihan poikki sai hilpasta saunaan -30 asteessa. Oli pimeä tammikuu 2015 ja katsellessani kannettavan kautta sarjoja sohvalla lämmin rommitee kädessä pamahti sähköt ja kun ollaan keskellä ei mitään, tuli pilkkupimeää. Pois lukien näyttöni valo, joka ei pitkälle heijastanut. Hetken tuijotin hämmilläni, mitä tapahtui, mutta sitten otin kännykän käteen näyttääkseni sillä valoa ja olin menossa eteiseen tarkistamaan sulakekaappia. Eteisessä kuulin kuin kauhuelokuvista tuttu huaa! Sellainen ällöttävä, kummottava, kuiskaava, aggressiivinen henkäys. Huaa! Säikähtin tätä ihan Ensimmäinen ajatus oli, että
joku iso lintu, kuten pöllö, oli päässyt sisään. Samalla kun säikähdin, kädessäni ollut kännykkä käynnisti kameran sarjakuvauksen ja se otti 3 valokuvaa. Näin heti ruudusta jotain. Kun katsoin kännykkää kädessäni, näytöllä oli vihertävä naama, jolla oli suu auki. Pala nousi kurkkuun ja niskavillat nousivat pystyyn. Tuijotin sitä epäuskoisena. Selasin toisen kuvan. Siinä naama oli kauempana ja ensimmäisessä kuvassa vielä kauempana. Eli ottaessani vahinkokuvan hahmo teki huokausäänen ja tuli minua kohti. Sain vain hirveän paniikkikohtauksen ja juoksin pimeän mökin läpi suoraan takaisin tuvan sohvalle. Hyppäsin viltin alle. Laitoin adventuretimet pyörimään ihan täysille ja tuijotin niitä lohdukkeeksi. Rommiteen takia en voinut ajaa pois, mutta lähellä oli, etten hypännyt auton rattiin. En nukkunut koko yönä ja vihdoin, kun alkoi vähänkin valoistaa ja sarastaa, uskalsin hypätä viltin alta pois. Pakkasin häthäätä kamaani, menin autoon ja ajoin pois. En ole sen jälkeen uskaltanut mökille mennä yksin ja suvunkin kanssa olen käynyt joskus päivällä. Harmittaa, koska niissä talvi-illoissa ja öissä oli oma tunnelmansa. Tässä vielä loppuun yksi oma tarinani. Kerran olen ystäväni luona yötä. Toinen ystäväni oli tullut myös yöksi tänne ystäväni luokse. Minä ja ystäväni olemme kiinnostuneet taikaoliosta nimeltä Skinwalker, joten päätimme lähteä etsimään sitä, mutta retkellä löytyi jotain muuta kuin Skinwalker. Lähdin ystäväni kanssa etsimään Skinwalker-olentoa. Yksi ystävistämme jäi kuitenkin sisälle, koska hän ei halunnut tulla mukaan, koska häntä ei niin paljon kiinnostanut Skinwalker. Joten toisen ystäväni kanssa lähdimme kävelemään peltoa kohti ja sitten kun saavuimme pellon reunalle, näimme peltoa ympäröi metsä. Pelto oli sumun peitossa. Päätimme ottaa selvää, mitä siellä on tapahtunut, koska jotenkin vain näytti niin epäilyttävältä. Sitten astuimme pellolle. Astuimme vielä pari askelta. Tajusimme, että oli kylmä. Siitä lähtien joka askel vain kylmeni ja kylmeni, kunnes melkein jäädyimme. Olimme noin keskellä peltoa. Kello oli noin vähän yli 9, eli täällä Suomessa oli jo vähän pimeää siihen aikaan. Ystäväni kanssa olimme keskellä peltoa. Ihan kun olisin nähnyt pellon reunassa metsässä liikettä, päätin ottaa selvää ja lähdin kävelemään kohti liikettä. Hetken päästä, kun katsoin sinne, en nähnyt mitään, mutta pian ihan kuin 2 keltaista silmää olisi syttynyt. Näitten näkemisen jälkeen minä ja ystäväni juoksimme niin kovaa pois pellolta. Kuitenkin palasin pellolle ystäväni kanssa. Pellolla emme nähneet enää mitään ihmeellistä, paitsi vain liikettä ja kuulimme outoja ääniä. Lähdimme kuitenkin sisälle takaisin. Saavuimme sisälle ja selitimme ystävällemme kaiken. Tässä oli tämä video. Nähdään ensi videossa. Tilatkaa ja tykätkää, jos tykkäsitte tästä.